Nyt on muuten iso Fordsoni pihassa. Verhana, ei pienin malli mitä löytyy Fordista. Tämmönen mörkö. Tästä pienempähän niin oikeastaan on. Sehän on sitten niin Fordson Textajo mikä on ne. Ja nekin ihan taitaa tulla saman kokoisia melkein, mutta niin Fordin nimellä niin pienin Fordi. Mitä ainakin Suomessa on niitä taittaa jotta puutarhatraktoreita tai semmosia niin olla sitten vielä pienempiä. Mutta joo, tässä tuossa Kittelle tuli konedieselin pihaan tää Fordi ja isä kävi jo kahtomassa sitä ja nehän rupes heti sillä isännät tarjottelemaan, että ostahan Fordi pois. Ja tässä se jotakin tarjota, mutta ei kuulunut sitten mitään. Ja sitten huomattiin, että perhana tähän huutokauppaan ilmestynyt tuonne nettiin tää vehei. Siinä sitten, että pitäisiköhän sitä vähän jotta tarjota. Ja isä sitten soitteli, että tarjoahan siihen, kun ei hänellä ole tunnuksia eikä silleen käytä noita palveluja, niin pitihän se sitten tarjota ja siinä sitten jännitettiin, soiteltiin puolelle ja toiseen aina kun tarjouksia tuli ja että miten käyp. Ja muistan nostettiinko sitä alkuperäistä hintakattoa sitten vielä pikkusen, mutta siitä se vaan lopulta sitten meille jäi. Meille jäi ja isä kävi se sitten hakemassa kärrillä. Ja siinä oli semmonen vika tiedossa jo ihan siinä huutokaupan tiedossakin, että ei niinku käyntiin ei lähe omiin avuin, että vetämällä vähän niinku tsutkuttaa ja että ei oikein kaikilla pyöri. Ja sitten itekin tässä sitä niinku tuossa käytettiin vähän ja että niinku yksi sylinteri vähän yritti ampua ja kaksi ei oikein sano mitään. Sitten tuossa irrotettiin noita venttiilikoppa ensinnäkin irti ja sitten noita suihkun putkia kun me irrotettiin ja sitten paineilmaa niinku käännettiin moottorina sille, että yksi mäntä kerrallaan niin yllällä ja paineilmoa ja ykkössylinteri taas olla, että se että ei kuulosta vuotavan mistään ja pistää vähän niin kuin vastaan. Sitten kun siirryttiin kakkossa, niin jopa rupesi tohina kuulumaan, musta kuuluuko se pakoputkesta ja sitten, että no mitenhän se nyt on, että onko sillä venttiili niin kuin mennyt ja no testattiin kolmonen, niin tuossa suhina kuuluu, niin että ihan selvä peli, että kakkosen ja kolmosen välinen niin kuin yhteys on auennut, eli siinä vaiheessa toivottu, että jos se olisi vain kannen tiivistä, niin se olisi aika simppeli homma tässä, että kans pois ja oikaisu ja uusi tiiviste ja nippu, niin en ollut itse täällä sitten paikan päällä sitä tekemässä, mutta isä otti kannen pois ja siellä oli niin kuin kannen tiivistestä palaa hävinnyt ja muuten näytti ihan hyvältä. Mutta käytti vielä kannen konnestamalla sitten, että ne katsoi nuo venttiilit kuntoon ja muista laittoiko ne jonkun ihan uudenkin sinne ja uudet tiivisteet ja eiku sitten koneen nippu, niin nythän se käypi niin nätisti, että start on vaan hyvin ja hyvin käypi, niin siinä ei sen ihmeempiä vikoja onneksi ollut. Nyt siihen on kaikki öljyt vaihdettu kuulemma uudet, moottoriöljyt ja peräöljyt, hydrauliöljyt. Ja sähköjä se tuossa äsken laitteli, kun se sulaketta poltti ja oli vähän sulannen näköisiä piuhoja siellä täällä ja ei valot niin kuin palannut. Ne tuossa äsken laitteli kuntoon, että nyt siellä valot niin kuin pallaa. Yksi polti on vielä mykkänä pitkistä, niin toinen pitkä ei palaa, mutta muuten niin kuin toimii parkit ja lähivalot ja toinen pitkä. Ja vielä siinä pari juttua. Töötti ei tainnut toimia ja työvalo ei toiminut. Lämpömittari ei näytä moottorin lämpöjä, mutta muuten niin kuin alkaa olla jo kunnossa. Renkaat pitäisi jossain vaiheessa uusi, nuo ei tai pitää kaikki ilmoja on vähän eri paria ja pykinneitä, niin siihen voisi täyvä sarja jossain vaiheessa ostaa. Ja sitten nuo pallonivelet, mitkä on tuossa etuakselin ne pitkittäistuet, niin näissä on jonkun verran väljyyttä näissä niin kuin molemmin puolin. Niitä saapi uusia, mutta sitten se pitäisi vaihtaa koko tää niin kuin pitkä tanko. Pitää kokeilla siinä tuo irrottaa jo vähän hialta, kun se ilmeisesti puristaa sen tuonne niin kuin kahden väliin, niin kun sitä vähän hialtaisi niin että puristaisiko se pois. Kun ratti kun kiäntä, niin siinä on niin kuin jonkun verran klapia, parantaisi vähän ohjausta sitten. Tässä on jännä, tässä on kaikki nämä pikkusetkin pellit jälleen niin kuin paikallaan ja ehjänä, että yleensähän nuo otetaan ensimmäisenä pois ja ei takaisin laiteta. Tässä on niin kuin kaikki ne paikallaan.
On tää joskus maalattu, kun takalokaritkin on siniset. Nehän pitäisi olla minun mielestä valkoiset. Samanväriset kuin nuo vantten keskiöt. Kierrosmittari toimii ja kierrostakin ottaa ihan, mitä se, 2500 melkein. Se on jopa enemmän tolleen. Semmonen pieni, ehkä pieni heräteostos, mutta on se kyllä pitkään puhunut, että pitäisi joku pikkuinen traktori kesäksi onhan millä ajella. Kopiton peli tuolle ajella ja sitten kaikki pienin polttopuuhommi ja aggregaatin pyörittämisessä ja tämmössä, niin tuohon on ihan hyvä peli. Ei vie niin paljon polttoainetta kuin nuo isommat ja sop talvellakin olla teillä lämpimässä, niin lähtö varmasti käyntiin. Ei vie niin paljon tilaa. Ja se hyvä puoli, mikä tuossa noin pienessä on, niin tuohon menee tuolla meidänkin trailerilla. Ei mene painot yli, niin jos vaikka mie tarvii tuolla kotona jossa hommassa traktori, niin se niin kohtuu helposti tuolla auton peräkärillä sinne siirrytty, niin ei tarvii niin isompia kuljetusvälineitä siihen hommata. Onhan toi nyt perhana hieno. No on saakelin tyylikkäät nuo ilmareitit tuossa konepelin kyleissä, että joten niin hienon näköinen, aerodynaamisen näköinen. En ole vielä itse ajanut tuolla, että kun se ei tosissaan vielä aikaisemmin toimina ihan täysin ja nyt on lunta niin kehto, että ne lähtee ulos heti jyrryttämään. Tässä on tää nippukin taittaa nyt vähän eessä. Niin pitää se kesällä viimeistään ottaa vähän ajotuntumaa ja miltä se tuntuu. Kyllä se ilmeisesti yli 30 niin kun menee kaasupohjassa. Tämä on se aika vikkelä peli. Nyt on talossa Fordeja 4 kappaletta. Et siinä on se 2-tonninen ja 6700 ja 820 ja sitten se 8740, mikä alkaa. Ja siinä rajalla onko se Fordi vai New Hollandi, mutta vielä on Fordin logo siinäkin. Just naureskeltiin, että alkaa tässä kyläraktorit tästä naapurilta, jos tuossa, niin ei tee puuttua ennen kuin 3-tonninen välistä, että alkaa olla niin kuin muuten koko sarja tässä vinkkin lähellä. Reilu 2 tonnia taisi olla se niin kuin hinta siinä huutokaupassa, mihin se jäi ja on sinne joku satanen mennyt jo nyt lisää, kun on öljyt vaihtanut ja ton kannen käyttänyt, mutta kuitenkin vielä nyt kun sen tietää, että toimii ja on ihan siisti peli, niin ei niin kuin paha hintaiseksi minun mielestä vielä jäänyt. Eiköhän sitä niin kuin omansa pois saisi. Tai eihän näitä nyt sijoitusmielessä hommata, että se on työ- ja huvikäyttö. Tää on mennyt siihen väliin, että kumppaa enemmän kuin Mut kyllä tälläkin varmasti paljon tekee. Pienimpiä hommia. Mut saattaa tää ilmestyä vielä myöhemmillekin videoille joskus, että varsinkin siinä vaiheessa, jos se oman pihaan sattuu tulemaan niin lainna, niin sitten varsinkin, mutta eiköhän tällä kesällä tule teillekin käyttö, niin vois vähän ajella tälle ja katsella miten se perkkaa. Hyvä, kun ensi kertaa. Moro!